Tervetuloa uuden videon pariin. Tänään ollaan Foxcomp Cupissa Kytäjällä. Matkana on 8 kierrosta, 75 kilsaa. Saa nähdä miten kisa lähtee käyntiin. Tässä lähdettiin liikkeelle aika lyhyen neutraalin jälkeen. Tässä tuntui vähän, että ei ollut ihan hallussa tää porukka-ajaminen vielä, niin täällä koitin pysyä mukana vähän niinku peremmällä. Ihan vaan, että ei tipahdeta. Sitten tässä lähdettiin aika kovaa vetää tässä ekan kierroksen ylämäessä. Sitten piti alkaa ihan keskittyä tähän ajamiseen ja lähteä kärkeen. Sitten hetken päästä tuli tämmönen edessä olikin 5 tyyppiä irti. Sitten piti lähteä sitä ajan kiinni tosta. Ei ollut muut halukkaita. Oli niin kovia nimiä, että kyllä se jonkun piti sitten ajaa ja lähin ajan kiinni. Tässä aloin saamaan porukkaa kiinni, ei ollut ihan tietoa, että onko takana tulossa porukkaa vai ei, niin tässä ajattelin, että perällä pysyn ja katson mitä tapahtuu. Tähän ekan kerran maaliin tullessa tässä vedettiin ihan kovaa vauhtia, mutta takana taisi olla aika lähellä jo pääporukka siinä. En ihan tiedä, että mistä johtui, että niin kovaa mentiin, että eikö muut nähnyt, että takana oltiin jo lähellä. Tässä vetäminen edelleen jatkuu. Nyt oltiin jo varmasti ainakin porukka kasassa. Tässä nyt kohta kärkeen joudun tai tästä rullailen. Sitten tässä ei ollut ketään enää takana yhtäkkiä. Sitten katoin, että jäi niinku yksin. Sitten mä ajattelin, että kai sitä pitää vaan polkea ja katsoa tuleeko joku mukaan. Ja sitten sit takaa tuli mukaan Lauri Pitkänen ja Mikael Turunen. Ja sitten siinä sanottiin, että meitä on 3, että lähdetään nyt ajaa. Ja sitten siinä mentiin kolmistaan. Tässä ei ollut ihan tietoa paljonko on taakse eroa porukkaa, niin tuli sitten aika kovaa vedettyä, ehkä vähän jälkeenpäinkin miettiä vähän liian kovaa, että vähemmänkin olisi riittänyt porukan takana pitämiseen, mutta niin siinä sitten kävi. Tässä Lauri Pitkäsellä oli kyllä hyvin voimia, vaikutti olevaan, mutta sitten toi Mikael Turunen vissi oli vähän vielä palautu Espanjan leiriltään, niin sitten jätti vähän vetovuoroja tekemättä.
Tässä näkyy taas tätä vuorovetämistä. Ei ollut ihan helpointa hommaa, kun ei ole hirveästi tällä kaudella vielä tullut harjoittelua tähän, ja sitten oli kovaa sivutuulta tuolla peltosuorilla, ja sitten se pyörittäminen oli suht kovaa hommaa, kun se tuuli repi aika paljon. Sitten tässä nähdään, kun Lauri hyökkäsi just. Tässä kohtaa kyllä tuntui, että ei ihan jalkaa ollut seurata. Koitin siinä vähän lähteä, mutta kyllä sitä näki, että heti tuli eroa. Ei tässä oikein Mikaelillakaan ollut jalkaa lähteä ajan kiinni. Ja kun tässä alettiin maalia lähestyä, niin aika lailla poliin vaan semmoista suht kovaa. Ei enää ollut niinku hirveätä intoa ajaa kiinni, kun tiesi, että ei tule enää saamaan, ja taaksekin taisi olla eroa ihan kunnolla vielä. Ja tossa Mikael sanoi, että antaa mulle kakkospaikan, kun vähän tossa se passaili, että kuitenkin täällä on ollut maan edessä ollut ajamassa, että ei voittoa vie. Tässä loppuu pikkusen lead-outin, se vielä veti tohon loppumutkaan. Ja sitten siitä ajoin ihan rauhakseen maaliin ja oli sitten lopulta toinen. Kokonaisuudessaan ihan hyvä kisa. Taktiikka olisi voinut olla vähän, että vähän rauhallisemmin olisi mennyt siinä tai vetänyt vetovuoroja, mutta kyllä kuitenkin ylipäätään aika hyvin meni.